Tervehdys. Kuninkaan arvo on shakissa todella mielenkiintoinen asia, koska tavallaan se on äärettömän arvokas. Jos kuninkaan menettää, eli tulee shakkimatti, niin peli päättyy siihen. Mutta kuninkaalla on myös sellaista arvoa, että siltä voidaan niin kuin pelata tehokkaasti tai sitä pitää suojella. Ja tavallaan se on yksi tärkeimmistä asioista tunnistaa, että milloinka kuningas vaatii suojaa, milloinka sillä kannattaa lähteä pelaamaan aktiivisesti, eli hyökäten tai mukana hyökkäyksessä. Alkupelissä, kun on paljon nappuloita, niin kuningas pitää ja kannattaa viedä linnaan, suojata sillä tavalla kuningas ja estää sakkimatit. Sitten kun nappulat vähenee, puhutaan loppupelitilanteesta, jossa on vähän nappuloita, niin monesti kuningas pystyy osallistumaan peliin ja joskus ratkaisee jopa pelin sillä, että pystyy vaikkapa hyökkäämään vastustajan sotilaiden kimppuun ja lyömään niitä pois ja sitten vapauttaa omat sotilaat kohti vastustajan takariviä ja sillä tavalla saadaan tehtyä sitten korotus ja uusi kuningatar esimerkiksi ja saadaan sillä tavalla sitten iso materiaaliylivoima ja sen turvin sitten saadaan pakotettua sakkimatti. Eli kuninkaan arvo on periaatteessa ääretön, mutta sillä on myös sellaista käyttöarvoa, että voi ajatella näin, että se on ainakin niin kuin hyvin hyödyllinen nappula. Sitä on kuitenkin aika vaikea arvioida, että mikä olisi kuninkaan pistearvo loppupelitilanteessa, jossa se on yksi tärkeä niin kuin hyökkäysnappula. Mutta voi näin sanoa, että jos kuningas on toisella ikään kuin edelleen linnassa loppupelitilanteessa ja toisella pelissä, niin usein se etu, että toisen kuningas on aktiivinen, niin on mahdollisesti jopa ratkaiseva etu, mutta ei tietenkään aina, mutta siis siihen kannattaa pyrkiä, että loppupelitilanteessa ottaa kuninkaan mukaan peliin, koska se on arvokas nappula loppupelissä niin kuin käyttönappulana, hyökkäysnappulana. Mutta tätä ei tietenkään pidä sekoittaa tilanteisiin, jossa kuningas pitää turvata. Eli hyvin tärkeää on avauksessa viedä kuningas linnaan, ettei menetä sitä, ettei joudu sakkimattiin.